Suomi osallistuu ylihuomenna Unkarissa käynnistyviin painin MM-kilpailuihin 5 painijan joukkueella. Mukana on muun muassa Rami Hietaniemi, jonka kausi on ollut täynnä vastoinkäymisiä. Painija Rami Hietaniemellä on riittänyt vastoinkäymisiä tammikuusta lähtien, jolloin hoitovirhe oikean käden kyynärvarressa vei puristusvoiman sormista. Kuntoutus on onnistunut osittain, mutta juuri hetkellä, kun piti hankkia kovaa ottelutuntumaa, tulevia MM-kisoja ajatellen, repesi Hietaniemeltä heinäkuussa hauislihas. Vaikka vastoinkäymisiä on ollut, on mies jälleen liekeissä, kun MM-kisat lähestyvät. Kuinka talven viimeisen operoinnin jälkeen käsi toimii? No siitä puuttuu pari sormia pelistä, mutta niillä mennään mitä on jäljellä ja koitetaan tehdä mahdollisimman hyvä tulos. Edellisestä miesten kreikkalaisroomalaisen painin maailmanmestaruudesta on kulunut jo 16 vuotta. Tuolloin ilmajokelainen Marko Ylihannuksella voitti mestaruuden sarjassa 76 kiloa. Mies on tällä hetkellä aktiivisesti valmennuksessa mukana, vastaten nyt myös Hietaniemen viime hetken virittelystä. Vastoinkäymisten jälkeen näyttää kyllä hyvältä, että tuossa oltiin viikko sitten Unkarissa tosi kova leiri, 14 maata paikalla ja kyllä Rami näytti, että osaa vielä hienosti painia ja nitisti siellä tiukassa ottelussa monta nimimiestä, että kyllä mä oon hyvin luottavainen. Paini oli pudota olympiaperheestä, eli kansainvälinen painiliitto olisi tehnyt uskottavia muutoksia painisääntöihin koskien erityisesti kreikkalaisroomalaista painia. Nyt sääntömuutoksilla aktivoidaan erityisesti pystypainia ja uudet säännöt ovat voimassa jo tulevissa MM-kisoissa. Voi sanoa, että paluu vanhaan hyvään painiin on tapahtunut ja jälleen hyökätään eikä varmistella, vaan nyt pyritään ratkaisuihin ja pistesuorituksiin. Hienon näköistä painia. Kyllä vaan kun jaksaa työstää, niin kyllä sieltä pinnoja varmasti tulee. Kovat säännöt, 6 minuuttia on pitkä aika. Siinä ollaan hapoilla ja varmasti liukkaa tuo loppuottelussa. Saa nähdä miten käy. Teemu Pukki teki maalin debyytissään Skotlannin jalkapallon.